Moikka! Maisa ja mä tehdään nyt videoita. Nyt mä ajattelin tehdä mun ja Maisan ostettuja uusia vaatteita. Sori. Ja tässä on teille toinenkin sori se, ettei Maisa pysty laittaa niitä vaatteita, koska Maisa on niin pieni. Mä oon syntynyt sitä 15 minuuttia ennemmin. Tai siis silleen, että mä oon sitä vanhempi. Ja se on syntynyt mä silleen, että mä synnyin eka, niin se on. Mä oon syntynyt sitä 15 minuuttia silleen. No, mä oon syntynyt eka. Niin kun mä en pysty menee tonne, kun Maisa on tossa nurkalla. Niin nyt mä pystyn menee tohon. Niin nyt me näytellään näitä kaikkia juttuja. No ekana. Mä otan ne tosta. Mä laitan ne juuri sopivasti tohon. Nyt kaikkea me ostettiin. No ei. Elikkä nyt mä näytän tästä nyt eka. Mun ostetut uudet vaatteet. No niin. Tää on mennyt jokut ihan sotkuun. Ja nyt tää meni väärinpäin. No. Luurankopaita. Tällainen luurankopaita. Ja jos tässä roikkuu tällaisia, niin sit sä voit tiputtaa ne tonne. Ja niitä kandee, koska ne näyttää rumilta. Tää on kappahallista. Tää on 128 koko. Mulle mahtuu vielä. Vaikka mun koko on 134, mutta tää mahtuu mulle kuitenkin. Ja pikkusiskokin käyttää näitä, Maissi käyttää. Ja tää maksoi jotain 24,30. 24,13. Ei kun 30 siis. Anteeksi. No niin. Mä katon missä. Mä kaaduinkin vasta tänään. Siitä tuli H&M:ltä. Kun mä asun Helsingissä, niin mun on helppoa käydä H&M:ssä. Tällainen valkoinen topi, eli toppi H&M:stä. H&M. Sitten silleen, että nää on kyllä ihan hyvä. Koko 134. Ei ole liian iso. Sitten Kirpparilta tällainen ai niin! Ja sit vielä tällainen. Tää mä näytän vikaksi, tää on niin mahtava. No nyt tää mahtavin olisi tälleen tähän. Tää on. Ai niin, mut toi oli. Niin ja tää toppi. Valkoinen toppi maksoi jotain. En mä tiedä, mä muista oikein jotain 19 jotain euroa. Sitten toi lila maksoi jotain. Oiskohan se oli jotain joo, tää oli Kirpparilta, joten se oli jotain 5 euroa. Kato. Kappahallista tääkin. Sille alunperin. Sitten tää on alunperin.
puolta. Tää on nyt niinku väärä puoli. Tää on Old Finlays Nation sellaisesta. Fame, eli joku naisten. Sitten ton Eurooli. Ei kun mä sain sen ilmatteeksi Maisilta. Tai no niin, mun yhdeltä kaveriltakin Maisilta. Tääkin tuli mun kaverilla Maisilta. Silleen Disneylandista. Sitten H&Mltä. Tullut toppi. Ja nyt jos te haluatte katsoa näitä mun videoita, niin menkää ihmeessä katsomaan. Paitsi tää päivitys kestää hetken. Ja nyt niin kuin mä puhun siitä, mitä tää ei ole tullut vielä, niin sen takia. Ja ottakaa hetki. Niin muistakaa käydä. Moikka!